Tervetuloa taas Raamatun pariin. Mooseksen viides kirja, tänään luvut 11-13 ja sitten aivan huikea luku apostolien teoista, eli luku 14. Mulle jäi tämä eilinen iltahartaus vielä jollain tavalla elämään, siis ihan siis niin tähänkin päivään. Se on jotenkin niin kauniisti tuotu siinä esiin, että, että meillä tulee niinku riippua ja, ja roikkua siinä herrassa. Ja jos sä haluat sille sellaisen niinku todella hyvin samaistuttavan mielikuvan, mitä se voisi olla, niin ajattelepa semmoista niinku taaperoa, mikä roikkuu äidin helmoissa. Eli just oppinut kävelemään, ja sitten hän niinku tarraa niillä pienillä, pienillä sormillaan siitä niin kuin, hameen helmasta kiinni tai housuista kiinni. Ja hän on siinä, niin kuin tiedäksä, ottaa niitä askelia ja, ja, pysyy pystyssä sen äidin tai sitten isän niin kuin, tukea vasten. Ja mun mielestä se, niin kuin, me saadaan olla, ja siis meillähän pitäisi olla Jumalasta täysin riippuvaisia, jos me siis tunnustetaan se totuus, että, että, että Jumala on Jumala ja vaikka me ollaan hänen kuvaksi luotuja, niin meitä ei ole luotu siis Jumalaksi. Ja koska me ei olla niin kuin jumalia, niin silloin se Jumalassa riippuminen tuottaa meille sen täydellisen huolenpidon jokaiseen päivään, minkä Jumala on jokaiselle hänen lapselleen suonut. Ja Jeesus on meille Raamatussa oleva täydellinen esimerkki siitä, mitä se Jumalassa, kun Riippuminen tarkoittaa, että se Jumalassa kiinniolo tarkoittaa. Eli Jumalan kanssa hänen isänsä rukoillen Jeesus pystyi kohtaamaan elämässä kaikki asiat. Se ei ollut siis tietenkään helppoa. Että vaikka Jeesus oli Jumala ja hän oli tämän ihmisen elämän ajaksi riisunut itsestään kaiken sen jumaluuden ja alentanut itsensä ää, niin kuin kaikkien alapuolelle. Ja se alentaminen tarkoittaa siis todella isoa nöyryyttä. Ja eilisessä niin lukukappaleessa puhuttiin siitä, että Jumala nöyryytti. Ja siis se on tosi tärkeää ymmärtää, että se ei ole sellainen nöyryytys, että hää, hää, lällä lällällää, otta surkeaa, vaan se Israelin kansa joutui etsimään 40 vuotta nöyryyttä. Ja Jeesus opetti sen, että Heikkous on se nöyryys, mikä vaaditaan, jos me halutaan päästä lähelle Jumalaa. Eli Jumala ei suinkaan, niin kuin Jeesuskaan, että eihän hän siellä niin kuin valmiiksi vanhurskaiden ja valmiiksi pelastuvien kanssa hengailu, vaan hän oli siellä se hyvä paimen ja oli etsimässä heitä, ketkä oli hukassa. Heitä, ketkä yhteiskunta oli hylännyt, heitä, ketkä fariseukset olivat katsoneet tai leiviläiset oli katsoneet, että ei nämä uskon arvosia. Ja heidän kanssa Jeesus hengaili. Ja se on rakkaat ystävät joka päivä, se päivä, milloin tietyllä tavalla sen Jeesuksen on hyvä palata sun omaa elämää. Sitä se on myös se riippuminen. Eli mun on tosi hyvä ihmisenä ymmärtää ja muistaa, että mä en tule koskaan olemaan valmis niin uskossani. Mä en tule koskaan valmistumaan siinä mun etsimisessä niin kuin Jumalan suhteen, vaan... Ja siis mä en tarkoita tällä, että mitään semmoista niin hurmoshenkistä, että ei, ei elä normaalia elämää, jos uskoo Jeesukseen. Päinvastoin. Mä elän ihan täysin normaalia elämää. Mä teen keskimäärin ihan täysin normaaleja töitä. mikä on siis täysin niin kuin mun oma henkilökohtainen asia, ja sitten yksi osa mun työtä ja tekemistä on puhua evankeliumia, Mutta en mä, niin kuin, en mä oleta esimerkiksi sitä, että Jumala nyt tässä vaan kaiken järjestää, kun mä vaan puhun raamatusta, koska mä haen Jumalaa joka aamu, joka päivä, ja mä rukoilen johdatusta tähän päivään. Mä rukoilen, että rakas Jumala älä missään tapauksessa anna minun toteuttaa omaa tahtoni, koska siitä ei ole mitään hyötyä kellekään. Koska mun tahto on. on Mä en tiedä, mikä on mulle parasta. Saati sitten toisille. Niin Jumalan tahdon mukaisesti, kun mä vaellan tässäkin päivässä, mä huomaan, että osa päivästä on vaikka tämän iltahartauden tekemistä ja valmistelua, on sitä raamatun opiskelua, osa päivästä on perheen kanssa olemista, lasten kanssa olemista, lasten kouluasioiden hoitamista, ihan käytännöllisiä arkisia asioita. Sitten on osapäivästä on sitä niin kuin maallisen työn tekemistä. Ja siis se on täyttä elämää. Ja jokaisen päivän lopuksi mä niin kuin, jotenkin olen kiitollinen siitä, että huh huh, mitenkäs tuli näin paljon tänään kaikkia asioita koettua ja miten tuli kaikkea vastaan. Ja ihan täysin tavallista. Ja mikä parasta siis niin kuin mulle niin on se, että, että se, se niin kuin, no mä puhun nyt itsestäni, koska se, se on mulle se samaistumispinta, mutta mulle se, niin se isoin lahja, minkä mä koen, että Jumala on mulle antanut, niin on se, että, että mä oon saanut takaisin mun oman elämän, koska mä luulin, että mun ja mun vaimon tulee olla vaikkapa sosiaalisessa mediassa ja jakaa ihmisille asioita. Että se olisi jotenkin niin kuin merkityksellistä ja tärkeää. Ja siinä ei ollut mitään merkityksellistä, eikä mitään tärkeää. Ja sitten se, että sellaisesta isosta koukusta, kun Jumala armollisesti irrottaa, ja sitten hei, mitä jos puhuisitte hänestä? Että on korvat kuulee, kaikki ei kuule eikä varsinkaan tykkää. Moni sanoi, että miksi te puhutte Jeesuksesta, että olkaa hiljaa, että eikö jokainen voisi olla uskossa rauhassa. No ei, Et kun se on, tiedätkö, vähän rakas ystävä, se, että kun Jeesus on antanut lähetyskäskyn, niin kuin siihen tulee niin sisäsyntyneen tarve puhua Jeesuksesta. Ja sitten tehdään vaikka iltahartauksen, niin samalla itsekin oppii jotain. Mutta siis otetaan oppia näistä tämän päivän. Nämä on todella huikeita nämä kaikki luvut. Ja sanotaanko nyt näin, että olen hyvin kiitollinen siitä, että kun päästään tuohon apostolien tekoihin 14. lukuun, että en ole kuitenkaan apostoli Paavali miltään osin, koska voi pojat, on muuten kaverilla aika kovat hetket tänään. Mutta lähdetäänpä lukemaan. Saattaa olla, että väliin saatan sanoa jotain tai sitten en. Viides Mooseksen kirja, 11. luku. Mooses muistuttaa kansaa Herran suurista teoista. Rakastakaa siis Herraa, Jumalanne, ja noudattakaa aina hänen määräyksiään, lakejaan, säädöksiään ja käskyjään. Tietäkää tänä päivänä, etteivät teidän lapsenne ole kokeneet eivätkä nähneet Herran, teidän Jumalanne antamaa kuritusta, eivät hänen suuruuttaan, hänen voimallista kättään tai ojennettua käsivarttaan, eivät hänen tunnustekojaan ja ihmetöitään, jotka hän teki Egyptissä Faaraolle, Egyptin kuninkaalle ja koko hänen maalleen, eivätkä sitä, mitä hän teki e egyptiläisten sotajoukolle, heidän hevosille ja vaunuilleen. Hän vyörytti Egypt egyptiläisten päälle Kaislameren vedet, kun he ajoivat teitä takaa. Herra tuhosi heidät niin, ettei heitä enää ole. Lapsenne eivät ole lähten nähneet myöskään sitä, mitä hän teki teille autiomaassa matkallanne tähän paikkaan. Eivätkä sitä, mitä hän teki da Daatanille, Abiramille, Rubenin pojan, Eliabin pojille, kun maa avasi kitansa koko Israelin kansan keskellä ja nieläsi heidät ja heidän perheensä, telttansa ja kaiken, mitä heillä oli mukanaan. Te sen sijaan olette omin silmin nähneet kaikki Herran tekemät suuret teot. Noudattakaa siis kaikkia käskyjä, jotka minä tänä päivänä teille annan, että teistä tulisi vahvoja ja että saisitte haltuunne maan, jota nyt menette ottamaan omaksenne. Ja että eläisitte kauan siinä maassa, jonka Herra on teidän isillenne vannomallaan valalla luvannut antaa heille ja heidän jälkeläisilleen. Se on maa, joka vuotaa maitoa ja hunajaa. Maa, jota te menette ottamaan omaksenne, ei ole niin kuin Egyptin maa, josta te olette lähteneet ja jota kastelitte jalalla polkien. Kuin vihannes tarhaa, kun olitte kylväneet siihen siemenen. Maa, jota menette ottamaan omaksenne, on vuorien ja laaksojen maa, joka juo taivaan sadetta. Se on maa, josta Herra, teidän Jumalanne pitää huolen, ja jota Herran, teidän Jumalanne silmät aina tarkkaavat vuoden alusta sen loppuun saakka. Josta siis tarkoin noudatatte minun käskyjäni, jotka minä tänä päivänä teille annan, niin että rakastatte Herraa, teidän Jumalaanne, ja palvelette häntä kaikesta sydämestänne ja kaikesta sielustanne. Herra antaa teidän maallenne sateen ajallaan, syyssateen ja kevätsateen, Silloin te saatte korjata viljanne, viininne ja öljynne, ja te saatte syödä kylliksenne. Karjanne syötäväksi hän antaa ruohoa niityillenne. Pitäkää huoli siitä, ettei sydämenne antanut vieteltäväksi, niin että käännätte pois palvelemaan muita jumalia ja kumaratte niitä. Jos palvotte niitä, Herra vihastuu teihin ja sulkee taivaan, niin ettei sadetta tule eikä maa anna satoaan. Silloin te häviätte pian siitä hyvästä maasta, jonka Herra antaa teille. Painakaa siis nämä minun sanat sanani mieleenne ja sydämeenne, Sitokaa ne merkiksi käteenne, olkoon ne nauhassa otsallanne. Opettakaa ne myös lapsillenne, puhukaa niistä kotona istuessanne, tiellä kulkiessanne, makuulla ollessanne ja ylösnoustessanne. Kirjoittakaa ne myös talonne ovenpieliin ja portteihinne, että te ja teidän lapsenne saisitte elää kauan siinä maassa, jonka Herra, teidän isillenne vannomalla valalla, lupasi antaa heille niin kauaksi aikaa kuin taivas on maan yllä. Sillä jos te noudatatte tarkoin koko tätä lakia, jonka minä teille annan, ja teette sen mukaan niin, että rakastatte Herraa, teidän Jumalaanne, vaalatte kaikissa hänen teitään ja riipputte hänessä kiinni. Herra karkottaa kaikki nämä kansat teidän edeltänne, ja te saatte periä maan kansoilta, jotka ovat teitä suurempia ja mahtavampia. Jokainen paikka, johon jalallanne astutte, on oleva teidän. Teidän alueenne ulottuu Autiomaasta, Libanonista ja Eufratvirrasta Länsimereen saakka. Kukaan ei kestä teidän edessänne, Herra saattaa tehdä edessäne pelon ja kauhun valtaan koko sen maan, johon te astutte, niin kuin hän on teille puhunut. Katsokaa, minä asetan tänä päivänä teidän etenne siunauksen ja kirouksen. Siunauksen, jos tottelette Herran, teidän Jumalanne käskyjä, jotka minä tänä päivänä teille annan, mutta kirouksen, jos ette tottele Herran, teidän Jumalanne käskyjä, vaan poikkeatte siltä tieltä, jota minä tänä päivänä käsken teidän vaeltaa. Ja seuraatte muita jumalia, joita ette tunne kun Herra, teidän Jumalanne, vie teidät siihen maahan, jota te menette ottamaan omaksenne, niin tehkää Garassimin vuorasta siunauksen ja Ebalin, Ebalin, Ebalin vuoresta kirouksen julistamisen paikka. Ne ovat Jordanin tuolla puolen lännessä, tasangolla asuvien kananilaisten maassa, ja sijaitsevat vastapäätä Gilgalia, Mooren tammiston lähellä. Te kuulette pian Jordanin poikki mennäksenne ottamaan omaksenne sen maan, jonka Herra, teidän Jumalanne, antaa teille. Kun olette ottaneet sen omaksenne ja asettuneet sinne asumaan, noudattakaa tarkoin kaikkia niitä lakeja ja säädöksiä, jotka minä tänä päivänä teille annan. Lain käskyt ja säädökset 12. luku. Nämä ovat ne lait ja säädökset, joita teidän tulee noudattaa tarkoin siinä maassa, jonka Herra, teidän isienne Jumala antaa perintöomaisuudeksenne. Noudattakaa niitä niin kauan kuin elätte maan päällä. Hävittäkää perin pohjin kaikki korkeilla vuorilla, kukkuloilla tai minkä tahansa lehtevän puun alla olevat paikat, joissa karkottamanne kansat ovat palvelleet Jumaliaan. Hajottakaa heidän alttarinsa, särkikää heidän patsaansa, polttakaa heidän aseransa, hakatkaa maahan heidän jumalensa patsaat ja hävittäkää niiden nimet noista paikoista. Palvellessanne Herraa teidän Jumalaanne, älkää tehkö niin kuin he, vaan etsikää se paikka, jossa Herra, vaan etsikää se paikka, jonka Herra, teidän Jumalanne valitsee teidän heimojenne alueelta, asettaakseen sinne nimensä ja asuakseen siellä. Menkää sinne ja viekää sinne polttouhrinne ja teurasuhrinne, kymmennyksenne, uhrilahjanne, vapaaehtoiset uhrinne, lupausuhrinne sekä nautojenne ja lampaittenne esikoiset. Syökää siellä Herran, teidän Jumalanne edessä ja ilotkaa perheidenne kaikesta, minkä, mitä olette saaneet hankittua ja millä Herra, teidän Jumalanne on teitä siunannut. Älkää tehkö niin kuin me täällä tänä päivänä teemme, jokainen sitä, mikä, mikä hänen omasta mielestään on oikein. Ettehän te vielä ole päässeet lepoon, ettekä siihen perintömaahan, jonka Herra teidän Jumalanne teille antaa. Mutta te saatte mennä Jordanin yli ja asua siinä maassa, jonka Herra teidän Jumalanne antaa teille perinnöksi, hän antaa teidän päästä rauhaan kaikista ympärillänne olevista vihollisista, ja te saatte asua turvassa. Viekää silloin siihen paikkaan, jonka Herra, teidän Jumalanne, valitsee nimensä asuinsijaksi kaikki, mitä minä teille säädän. Polttouhrinne ja teurasuhrinne, kymmennyksenne ja uhrilahjanne, niin myös kaikki parhaat lupasuhrinne, jotka lupatte Herralle. Iloitkaa siellä Herran, teidän Jumalanne, edessä, te ja teidän poikanne ja tyttärenne palvelijanne ja palvelijattarenne sekä leeviläiset, jotka asuvat porttienne sisällä. Leeviläisillä ei näytä ole osuutta eikä perintöosaa teidän keskuudessanne. Pitäkää huoli siitä, että te uhraa polttouhrajanne missä tahansa paikassa, jonka satutte näkemään, vaan ainoastaan siinä paikassa, jonka Herra valitsee jonkin heimonne alueelta. Uhratkaa siellä polttouhrinne ja tehkää kaikki, mitä minä käsken teidän tehdä. Saatte kuitenkin teurastaa karjaa ja syödä lihaa mielinmäärin kaikkialla, missä asutte. Sen mukaan kuin Herra teidän Jumalanne teitä siunaa sekä saastainen että puhdas voivat syödä sitä niin kuin syödään kaselia tai peuraa. Ainoastaan verta te ette saa syödä, vaan teidän on vuodatettava se maahan kuin vesi. Te ette saa syödä asuinpaikoissanne jyvienne, viinienne tai öljynne kymmenyksiä, nautojenne tai lampaittenne esikoisia, ettekä mitään lupausuhrejanne tai vapaaehtoisia lahjojanne tai uhrejanne. Teidän ja poikienne ja tyttärienne, teidän palvelijanne ja palvelijattarienne sekä luonnon asuvien leiviläisten tulee syödä niitä Herran, teidän Jumalanne edessä, siinä paikassa, jonka Herra, teidän Jumalanne valitsee. Iloitkaa Herran, teidän Jumalanne edessä kaikesta, mitä olette saaneet hankituksi. Pitäkää huoli siitä, että tietä osattomaksi leiviläistä, niin kauan kuin elätte maassanne. Kun Herra, teidän Jumalanne on laajentanut alueenne, niin kuin hän on teille luvannut, ja kun te haluatte syödä lihaa ja sanotte, minä tahdon syödä lihaa, niin syökää lihaa mielin määrin. Jos se paikka, jonka Herra teidän Jumalanne valitsee asettaakseen sinne nimensä, on liian kaukana teidän alueestanne, niin teurastakaa asuinpaikoissanne sillä tavoin, kun minä olen teitä käskenyt, nautajanne, lampaitanne ja vuohjanne, jota Herra on teille antanut, ja syökää niitä mielinmäärin. Te saatte syödä niitä, kun vain syötte niitä, niin kuin kaselia ja peuraa, sekä saastanne että puhdas voivat syödä niitä. Mutta pysykää lujina siinä, ette te syö verta, sillä veri on sielu. Ettekä te saa syödä sielua lihan mukana, Älkää syökö sitä, vaan vuodattakaa se maahan niin kuin vesi. Älkää syökö sitä. Kun teette niin kuin on oikein Herran silmissä, teidän ja teidän lastenne käy hyvin. Pyhittämänne lahjat sekä lupausuhrenne, teidän on kuitenkin vietävä siihen paikkaan, jonka Herra on valinnut. Uhratkaa polttouhrinne sekä liha että veri Herran, teidän Jumalanne alttarilla. Teurasuhrinne veri valutettakoon Herran, teidän Jumalanne alttarille, mutta lihan te saatte syödä. Noudattakaa ja totelkaa kaikkia näitä käskyjä, jotka minä teille annan, että teidän lastenne kävisi aina hyvin, kun teette sitä, mikä on hyvää ja oikein Herran teidän Jumalanne silmissä. Varoitus epäjumalan palveluksesta. Herra, teidän Jumalanne hävittää ne kansat, joiden maan te menette ottamaan omaksenne. Kun te saatte heidän maansa omaksenne ja asetutte niihin asumaan, niin varokaa, ettette joudu heidän ansoihinsa sitten, kun heidät on hävitetty teidän edeltänne ettekä seuraa heidän tapojaan, ja etsi heidän jumaliaan kysyen, kuinka nämä kansat palvelivat jumaliaan. Minäkin tahdon tehdä niin. Älkää tehkö niin palvellessanne Herraa, teidän jumalaanne. Nuo kansat ovat palvellessaan jumaliaan tehneet kaikkea, mitä Herra inhoaa ja mitä hän vihaa. He ovat polttaneet tulessa jumalilleen jopa omia poikiaan ja tyttäriään. Niin, epäjumalan palvelus. Se on ihan rakkaat ystävät, ongelma nykypäivänäkin. Yhtä lailla jotkut uhraa lapsiaan baalille, eli sille, no, härkäpäiselle entiteetille epäjumalalle. 13. luku on aika tiukkaa tavaraa, Ö, sopii tähän päivään, ja totta kai tämä teki sitten vaikeaksi myös opetuslasten toiminnan ja Jeesuksen toiminnan, kun ei oikein erotettu sitten kuuta maasta. <coughs> 13. luku, Pitäkää huoli siitä, että noudatatte kaikkea, mitä minä käsken. Älkää lisätkö siihen mitään, älkääkä ottako siitä mitään pois. Erityisesti tämä viittasi tuohon äskeiseen lukemaan. Varoitus vääristä profeetoista ja eksyttäistä. Jos keskuudestanne nousee profeetta tai unennäkijä, joka lupaa teille tunnusteon tai ihmeen, ja jos tuo tunnusteko tai ihme tapahtuu ja hän sanoo teille vielä, lähtekää seuraamaan ja palvelemaan muita jumalia, joita ette tunne niin älkää kuunnelko sen profeetan puhetta tai sitä unennäkiä. Herra, teidän Jumalanne näet koettelee teitä saadakseen tietää, rakastatteko te Herraa, teidän Jumalanne koko sydämestänne ja koko sielustanne. Seuratkaa Herraa, teidän Jumalanne, pelätkää häntä ja noudattakaa hänen käskyjään. Olkaa kuuliaisia hänelle, palvelkaa häntä ja riippukaa hänessä kiinni. Mutta tuo profeetta tai unennäkijä on surmattava, sillä hän on julistanut luopumusta Herrasta, teidän Jumalastanne, joka vei teidät pois Egyptin maasta, ja lunasti teidät orjuuden pesästä. Tuo profeetta tahtoi vietellä teidät pois siltä tieltä, jota Herra, teidän Jumalanne, käski teidän vaeltaa. Poistakaa paha keskuudestanne. Vaikka veljesi, oma näitisi poika tai poikasi, tyttäresi tai sylissäsi oleva vaimosi tai sydänystäväsi yllyttäisi sinua salaa ja sanoisi, ryhtykäämme palvelemaan muita jumalia, joita sinä et tunne, eivätkä isäsi tunteneet, niiden kansojen jumalia, jotka asuvat teidän ympärillenne maan äärestä toiseen, lähellä sinua tai kaukana. Älä suostu hänen pyyntöönsä, äläkä kuuntele häntä. Älä sääli, älä armaa häntä, äläkä salaa hänen rikostaan, vaan surmaa hänet. Sinun oma kätesi kohottakoon, kohotkoon ensimmäisenä, häntä vastaan surmaamaan hänet, sitten koko kansan käsi. Kivitä hänet kuoliaksi, sillä hän koette saada sinut luopumaan Herrasta, sinun Jumalastasi, joka veisut pois Egyptin maasta, orjuuden pesästä. Koko Israel saakoon kuulla sen ja pelätköön, niin ettei kukaan keskuudessanne enää tekisi sellaista pahaa. Jos kuuletette jossakin kaupungeistasi, jotka Herra, sinun Jumalasi, antaa sinulle asuinpaikoksi, on keskuudestanne lähtenyt kelvottomia miehiä, jotka johtavat harhaan kaupunkissa asukkaita sanomalla, ryhtykäämme palvelemaan muita jumalia, jumalia, joita te ette tunne, niin tutki tiedustele ja kysele asiaa tarkoin. Jos on varmasti totta, että sellainen iljettävä teko on tehty teidän keskuudessanne, sinun on surmattava tuon kaupungin asukkaat miekalla. Vihkekää kaupunki tuhon omaksi ja kaikki mitä siinä on. Tappakaa sen eläimetkin miekalla. Kokoa kaikki sieltä saatu saalis keskelle toria. Keskelle sen toria ja polta sekä kaupunki että kaikki sieltä saatu saalis kokonaisuhrina herralle, se on jumalallesi. Tulkoo siitä ikuinen rauniakumpu Älköön sitä koskaan enää rakennettako. Älköön käsisi tarttuko mitään tuhonomaksi vihitystä, että Herra leppyisi palavasta vihastaan, antaisi sinulle armon, säälisi sinua ja tekisi sinusta monilukuisen kansan, niin kuin hän on vannunut isillesi. Sinun on vain kuunneltava Herran, sinun Jumalasi ääntä, niin että pidät kaikki hänen käskynsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, ja teet sitä, mikä on oikein, Herran, sinun Jumalasi silmissä. Niin, ei ole asia ollut tohon aikaan. Jeesuksen tuleminen tietysti, no, ei tarvitse kivittää. Ja se armo on se, mikä meidät on pelastanut tietysti Jeesuksen kautta. Mutta jotenkin se, että mun mielestä on tärkeää ymmärtää se niin nykyihmisellä, että ö, joka tapauksessa, jossa valitset epäjumalan, niin sen seuraus on kuolema. Ja se on vähän niin kuin tiedätkö semmoinen, Lihansyö- ja mikä jos tulee kehoon, niin sun on amputoitava se raaja pois, että se ei leviä terveeseen osaan. Niin Tuossa on vähän sama, että jos, ja tämä on aika karu vertauskuva, mutta jos niin kun paha pääsee leviämään maan päällä, niin eikä siihen puututa leikkaamalla sitä koko pahaa osaa pois, siis tämän raamatun aikana, siis ton aikana, kun Mooses oli, niin se pimeys voi levitä koko maan ylle. Ja Niinhän on kirjoitettu kuitenkin, että eksytys tulee olemaan lopuaikana niin suurta, että kaikki eksyys, jos Jeesus ei tulisi takaisin ja vapauttaisi meitä siitä. Että yhtä lailla nykypäivänä meillä on tosi tärkeää ymmärtää, että jos me kuunnellaan profeettoja tai äh, puhujia, ketä tahansa se onkaan, niin kysy, että mihin suuntaan hän on mua viemässä. Et viekö hän mua kohti Jeesusta vai ottaako hän kunniaa, ja tekeekö hän kunniaa jollekin toiselle kuin Jeesus. Öö, mä sanoisin näin, että meillä on tosi helppo huomata semmoisen niin öö, vihollisen läsnäolo. Eli vihollinen on aina jollain tavalla narsistinen ja hän, hän ottaa kunniaa aina jollain tavalla tekemisestään. Kun taas nyt me päästään näkemään, mitä on nöyryys. 14. luku apostolien teoista. Paavali ja Barnabas Ikonionissa. Ikonionissa kävi samoin, Paavali ja Barnabas menivät juutalaisten synagogaan ja puhuivat niin, että suuri joukko juutalaisia ja kreikkalaisia tuli uskoon. Mutta ne juutalaiset, jotka eivät uskoneet, yllyttivät pakanoita ja kiihottivat heidän mieltään veljiä vastaan. Paavali ja Barnabas viipyivät kuitenkin siellä kauan aikaa ja puhuivat rohkeasti luottaen Herraan, joka armosa sanan todistukseksi antoi tapahtua tunnustekoja ja ihmeitä heidän kättensä kautta. Siis antoi tapahtua. Herran tahdosta, ei heidän omasta tahdosta. Me niin kuin Jeesuksen kanssa hengaavat, niin jos tapahtuu jotain ihmeellistä, niin me ollaan vaan todistajia sille. Me ei itsessään koskaan tehdä mitään, kukaan ei koskaan niin kuin, heitä itse ihmisenä kenestäkään tyyli. Mitä nyt näkee tuolla näitä äh, deliverance-ministryjä, että mitkä siis vapauttaa pahoja henkiä ihmisistä tai ajaa pois pahoja henkiä. Äh, ei, ei me semmoisia tehdä. Kyllä se on Jumalan tahto, mikä siellä tapahtuu, jos tapahtuu. Kaupungin väki jakaantui, ja toiset olivat juutalaiset, juutalaisten, toiset apostolien puolella. Pakanet ja juutalaiset alkoivat yhdessä johtajansa kanssa pahoinpidellä apostoleja ja kivittää heidät, mutta kun nämä sen, huomasivat, he pakanivat Lykaonian puolelle, Lystraan ja Derbeen, ja niiden ympäristöön, ja julistivat evankelmia. Oisko susta toho? Kuule, kiviä heitellään, henki meinaa lähteä, sä puhut Jeesuksesta. Nykypäivänä on helppoa. Ei tukku pientä, pientä vastarintaa välillä sieltä sun täältä. Lystrassa oli mies, joka oli jaloistaan voimaton rampa. äitä kohdosta asti ei ollut koskaan kävellyt. Hän oli kuuntelemassa Paavalin puhetta, kun Paavali katsoi häneen ja näki, että miehellä oli usko tulla terveeksi. Hän sanoi kovalla äänellä, nouse ylös jaloillesi. Mies hypähti pystyyn ja käveli. Mitä, miten Paavali voi nähdä sen? Tästä puuttuu se. Paavali on täynnä henkeä, Eli pyhä henki näytti Paavalille sen tämän miehen uskon, että tämä mies uskoo. Ja pyhä henki kertoi hänelle, Paavalille, että sä voit pyytää häntä nousemaan ja hän nousee. Paavali ei itse tee mitään. Kun ihmiset näkivät, mitä Paavali oli tehnyt, he korottivat äänensä ja sanoivat lykaonian kielellä, Jumalat ovat ihmishahmossa tulleet alas meidän luoksemme. He kutsuvat Barnabasta seukseksi ja Paavalia Hermekseksi, koska hän oli se, joka puhui. Kaupungin edustalla olevan seuksen temppelin pappi toi härkiä ja seppeleitä porttien ja halusi uhrata yhdessä väkijoukon kanssa. Mutta kun apostolit Barnabas ja Paavali kuulivat siitä, he repäisivät vaatteeseen ja ryntäsivät väkijoukon keskelle huutain, Miehet, miksi te näin teette? Mekin olemme ihmisiä, yhtä vajavaisia kuin te. Me julistamme teille evankeliumia, että kääntyisitte näistä turhanpäiväisistä jumalista elävän Jumalan puoleen, hänen, joka on tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä, ja kaiken, mitä niissä on. Menneiden sukupolvien aikana hän on sallinut kaikkien pakanakansojen kulkea omia teitään. Huom, äärimmäisen tärkeä jae tässä. Menneiden sukupolvien aikana, eli siis se koskee koko maan piiriä, kaikkia kansoja, aina sieltä vaikka hinduista, sen mitä tahansa. Kuitenkaan hän ei ole jättänyt antamatta todistusta itsestään, vaan on tehnyt teille hyvää. Hän on antanut taivaasta sateita ja hedelmällisiä aikoja ja on ravinnut teidän sydämenne ruoalla ja ilolla. Näin puhuen he vaivoin saivat kansan estetyksi uhraamasta heille. Antiokiasta ja ikoni, ikonionista tuli kuitenkin juutalaisia, jotka suostuttivat kansan puolelleen he kivittivät Paavalia ja raasivat hänet kaupungin ulkopuolelle, koska hänen luultiin kuolleen. Melko palkka. Ihmetteoista. Mutta kun, mä sanon tämän vielä tähän. Paavali oli tosi lähellä Jeesusta. Ja silloin, jos haluaa lähellä Jeesusta, sä ymmärrät sen, että sen oman ristisi kantaminen on lähellä sen ristin kantamista, kantamista mitä, Jeesus teki, mikä siis on erityisesti tähän maailman aikaan. Nykyään me ollaan sivistyneempiä ja sellaista kristittyjen vainohan ei ole, mitä nykypäivänä on. <coughs> Mutta kun opetuslapset olivat kerääntyneet hänen ympärilleen, hän nousi ja meni kaupunkiin. Seuraavana päivänä hän lähti Barnabaksen kanssa Derbeen. Ihan niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Julistettu on evankeliumia siinä kaupungissa ja tehtyä monia opetuslapseksi apostolit palasivat Lystraan, Ikonioniin ja Antiokiaan. He vahvistivat opetuslapsia, kehottivat heitä pysymään uskossa ja sanoivat, monen ahdistuksen kautta meidän on mentävä sisälle Jumalan valtakuntaan. Kun he olivat valinneet heille kuhunkin seurakuntaan vanhimmat, he rukoilivat ja paastot jättivät heidät Herran haltuun, johon nämä nyt uskoivat. Ja näin se pitää ollekin. He on pyhän hengen johdottamina. Sitten he kulkivat Pisidian läpi ja tulivat Pamfyliaan. Ylistettua sanaa pergessä he menivät Attaliaan. Sieltä he purjehtivat Antiokiaan, missä heidät oli annettu Jumalan armon haltuun, sitä työtä varten, jonka he nyt olivat suorittaneet. Sinne saavuttua he kutsuvat seurakunnan koolle ja kertovat, miten Jumala oli ollut heidän kanssaan ja tehnyt suuria tekoja, ja miten hän oli avannut pakanolle uskon oven. Ja he viipyivät pitkän aikaa opetuslasten luona. Aamen! Kuinka se voi ollakaan niin kuin inspiroivaa, motivoivaa, ihmeellistä öö, ja jotenkin niin kuin mieltä ylentävää, ainakin mulle antaa niin kuin voimavaroja, resursseja, niin kuin ymmärrystä. Se, että sen Jumalan valtakunnan luokse tulemista tai sinne pääsemistä ei synny, ellei ole pikkasen siinä samalla myös sitä inhimillistä kärsimystä. Mutta jos pystytään lukemaan se, minkä Paavali tuolla jättää sanomatta, niin jäikö hän makaamaan kuolleena kivikasan alle? Mm, jäikö hän voivottelemaan ja murehtimaan hänen kohtaloaan? Ö, ottiko hän kunniaa ihmetteoista? Eli siis ei jäänyt voivottelemaan, ei kokenut, että Jumala oli tehnyt väärin, vaan koki, että Jumala oli tehnyt oikein. koska se oikeus syntyy siinä, että Paavali tunnisti sen voiman, minkä saa Jeesuksessa Kristuksessa, että edes kuolema ei häntä enää pelota. Niin se on se sama, mikä on tarjolla kaikille Jeesuksen seuraajille, että sä vapaudut kuolemasta. Ja nöyryydessä piilee se voima. Eli vapaus kuolemasta, täydellinen nöyryys, on sitten sellainen voima, mitä tämän maailman Valtiat ja hallitsijat pelkää vielä tänä päivänä niin paljon, että tottahan se on rakkaat ystävät, että Jeesuksen seuraajia vainotaan ja yritetään vaientaa kaikilla mahdollisilla keinoilla myös tänä päivänä, ihan myös täällä meillä kotisuomessa ja ihan siis niin kuin ympäri maailmaa. Suomessa ei nyt joudu siis kivitetyksi, mutta jossain päin maailmaa joutuu edelleen kivitetyksi, jos puhuu Jeesuksesta, jos saarnaa evankeliumia. Mutta sitten kun saa omistaa Jeesuksen niin kun armon ja saa sen uskon lahjan, niin sillä ei ole enää mitään väliä, mitä tämä maailma yrittää tehdä sulle, koska sä tiedät, että se päätepiste ei ole tässä maailmassa eikä tavoite tässä elämässä, vaan se on ihan jossain muualla. Se on siellä Jeesuksen kanssa iankaikkisessa elämässä. Kiitos tästä mukana mukanaolosta jälleen. Sä teet isoa työtä sillä, että saatat päivittäin aikaa lähentyä Herran kanssa. Ja kiitos, että saadaan yhdessä tehdä tätä matkaa, jokainen omalla tavallaan Jeesuksen kanssa. Siunausta ja heppa!